저런 해줘야 돼, 그런 거를. Pistäkää vaan vauhti. No niin. Nähty voi tapahtua. Neljä, kolme, kaksi, yksi. Ajo. Kankkonen varasti. Thank you.
Pari muuta sitä lappua, mitä on kolme. Ja mitä laukua? Mä oon samaa mieltä. 5, 4, 3, 2, 1. Aika hyvä, aika hyvä. Aina olkaa päälle. Faijas soitti mulle yksi päivä. Niin soitti. Oh, my God.
Voi saa. Hei, on siellä! Ei mitään kiire. Thank you.
Thank you.